Syökää kotimaista. Peter Björk ja 2022 Power Truck Show. Sitä ollaan sitten nyt Supertruck-luokassa. Minkälaiset fiilingit näin lauantaina ennen palkintojen jakoa, että jännittääkö? Ei jännitä yhtään. Mä en ota stressiä. Joo. Pidetään hauskaa. Niin, se on pääasia. Joo. Mutta autohan on hieno ja kyllähän sillä niin joku pokaali käy rahaa hakemassa. No, toivottavasti. Joo. Mut ei mitään. Kiitoksia. Mäki ja Kaustisilta tukkiauto. Minkä sellaiset fiilikset nyt näin pikkuuseen ennen palkintojen jakoa, että jännittääkö? Ainahan se jännittää. Ainahan se jännittää. Joo. Menestys on aina mukavaa, jos semmoista tulee. Mutta ollaan kyllä hyvin tyytyväisiä, että ollaan näinkin korkeaa. Joo, supertrukkiin on noustu kuitenkin. Nyt. Kyllä. Tässä ollaan. Mitäs mietteitä viikonlopusta noin muuten? Perus härmä viikonloppu. Kauan odotettu härmä. Joko on kaikki autot keritty kiertämään? On käyty katto. Joo. Mutta ei mitään, tällä selvä ja jännitetään palkintojen jako. Rami Tynjälä ja täällä ollaan nyt ja odotellaan palkintojen jakoa ja minkä sellaiset fiilikset nyt on viikonlopulta? Kyllä tuonne kahtoon nyt ei tämä parempia voi olla. Hyvältä näyttää. Tuonne täällä porukkaa. On sitä kyllä. Ihan ennätysmäärä varmasti. Joo ja ennätysmäärä oli autojakin tänä vuonna nyt sitten. Joo, kyllä, oli Viitisen sataa kaiken kaikkiaan, kaikki autot. Joo. Ja porukkaakin kävi ihan mukavasti kuitenkin. Ilmeisesti lippujono oli ollut aika pitkä tuolla johonkin välissä. No, joo, sitä tuli vähän niin kuin 1-2 sitä väkeä ja sitä tuli sitten aivan järkyttävän paljon niin kuin joka suunnasta. Joo. Tässä joutui itsekin ohjaamaan autoja niin sanotusti parkkiin aika laillakin. Että pari tuntia meni siellä. Saatiin homma hanskaan. Joo. Mutta ei mitään, nyt odotellaan sitten tässä vaan koko viikonlopun kohokohtaa, eli palkintojen jakoa ja porukkaa on mukavasti paikalla. Mutta ei mitään, kiitoksia Rami, että kerkisit jutulle vähän aikaa. Näillä mennään. Jep.